Tällä videolla haluan nostaa keskustelun pohjaksi muutamia keskeisiä yrittäjyyteen ohjaamiseen liittyviä näkökulmia. Keskityn ohjaamiseen. Ohjausta tekevät useat ammattilaiset, esimerkiksi opettajat, opinto-ohjaajat, työpaikkaohjaajat, työvoimaviranomaiset ja niin edelleen. Lyhyesti sanottuna tarkoitan ohjattavan kasvua ja kehittämistä tukevia toimia. Ohjaus voi kohdistua yhteen tai useampaan yksilöön, ja sen keskeisin elementti on vuorovaikutus ohjaajan ja ohjattavan kesken. Osin se menee päällekkäin opettamisen kanssa, mutta en tässä pohdi tämän enempää näiden käsitteiden merkityssisältöjä. Talousjärjestelmästä riippumatta ihmisillä on tarpeita, joita tyydytetään tavalla tai toisella järjestetyn tuotannon avulla. Vallitsevien poliittisten valintojen mukaisesti keskeinen osa tuotannosta tapahtuu yksityisesti omistettujen yritysten kautta. Toimivuutensa varmistamiseksi yhteiskunta tarvitsee yrityksiä. Yrittäjä on vastuussa yrityksestään usein koko omaisuudellaan. Hän on usein sitoutunut yritykseensä vahvoin henkisin sitein. Tämä antaa hänelle motiivin työskennellä lujasti yrityksen olemassaolon ja menestyksen eteen. Voidaan olettaa, että myös yhteiskunnan tuotantoprosessit saavat lisäpotkua yrittäjyyden tuomasta energiasta. Emeritusprofessori Matti Koirasen ja hänen kaimansa Matti Peltosen klassisen määritelmän mukaan yrittäjyys on tapa tehdä työtä. Tai oikeammin ottaen se on yksilön tai yhteisön ajattelu, toiminta ja suhtautumistapa työntekoon. Se on ammatillisen kasvun ja ammattimaisuuden kovaa ydintä. Asiantuntija tai ammattilainen voi toki tienata palkkansa toisen palveluksessa, mutta hän voi järjestää elantonsa hankkimisen myös yrittäjänä. Palkkatyössä hän tarjoaa osaamisensa työnantajan tuotannon tekijäksi. Yrittäjyydessä hänen osaamisensa arvo realisoituu asiakasprosesseissa markkinoilla. Toisin sanoen, hän saa palkkansa suoraan asiakkailta. Opetus- ja kulttuuriministeriön laatimien linjausten mukaan yrittäjyys on mahdollisuuksien havainnointia ja niihin tarttumista. Ministeriö jatkaa yrittäjyyden luonnehtimista seuraavien ominaisuuksien avulla. Luovuus, innovaatiokyky, riskinhallinta ja vastuullisuus, samoin kuin kyky suunnitella, asettaa tavoitteita ja johtaa toimintaa tavoitteiden saavuttamiseksi. Näissäkin ominaisuuksissa ihminen tai työyhteisö voi kasvaa ja kehittyä. Ohjauksella on siis merkitystä. Yrittäjyydessä on siis kyse uravaihtoehdosta, ja ammatillisessa ohjauksessahan on kyse pitkälti uraohjauksesta. Yrittäjyyteen voidaan ohjata tukemalla edellä mainittujen ominaisuuksien kehittymistä ja tukemalla kykyä havainnoida markkinoilla esiintyviä puutteita ja mahdollisia ongelmia sekä kykyä tuottaa niihin entistä toimivampia ratkaisuja. Tämä on tietenkin huomattavasti helpommin sanottu kuin tehty. Joitakin tuen muotoja on kuitenkin mahdollista esitellä. Yrittäjyydessä on tärkeää tuntea oman toimialan ja toiminta-alueen tuotantorakenteet. On siis hyvä tunnistaa raaka-aineiden, puolivalmisteiden ja valmiiden hyödykkeiden tuottajat ja markkinat sekä muut ketjussa palveluita tuottavat yritykset. Näiden tunnistaminen tarjoaa edellytykset havainnoida myös ketjuissa esiintyviä puutteita ja ongelmia sekä keksiä niihin entistä toimivampia ratkaisuja. Ohjauksen avulla oppijat olisi siis hyvä ohjata tekemään näitä havaintoja jo opintojen aikana ja harjaantumaan havainnointiin erityisesti työuran alettua. Konkreettisesti tämä tarkoittaa ammatillisessa ohjauksessa sellaista työelämäyhteistyötä, jossa oppija pääsee tekemään työtä ja toimimaan aidossa työelämässä. Työpaikalla tapahtuva koulutus, yritysvierailut,
yrityksistä tulevat vierailijat, oman yrittäjyyden pohdinta ja reflektointi ja toimialan tuotantorakenteiden ja markkinoiden analysointi tarjoavat myös mahdollisuuksia ohjauksen toteuttamiseen. Yrittäjyyden opettamiseen on olemassa useitakin menetelmiä ja tukimuotoja, joita tarjoavat muun muassa nuori yrittäjyys, opettajan itsearviointiin tarkoitetut yrittäjyysmittaristot, erilaiset simulaatiopelit ja kilpailut, pedagogiset mallit, kuten tiimiakatemia ja proakatemia, harjoitusyritystoiminta ja niin edelleen. Tehdään laadukkaan ohjauksen avulla Suomesta entistäkin parempi paikka yrittää ja menestyä. Se on meidän kaikkien etu.